ihan niin kuin minun kanssa tehdään. Ei uskottu tuttu ikään. Aina vaan iholleen suhteessa. Nyt Laura sanoi, että oli ollut sillä, että ei kuulunut Marjista. Mä olen maristunut koskaan. Mennään sitten perässä, kenen luokse ollaan menossa. Apu. No niin, tervetuloa vaan tupaan. Varsin mielenkiintoiset vaalit pitkästä aikaa, että ollaan tuntuna nyt, että täällä ihmiset on alkaneet miettiä, että kun se vähän niin kuin samassa järjestyksessä ja tuo meidän niin kuin tällaisia kansallisia poliittisia asioita ja kansainvälisiä asioita on vähän niin kuin sisäpiirin
kaupoilla hoidettuna, vaikka puolueiden nimet on erilaisia, niin nyt on aika semmoinen mielenkiintoinen hetki, että on vähän kyseenalaistettu näitä perinteisiä tapoja toimia. Ja meillähän täällä on näitä kansanedustajaehokkaita ja aloitellaan oikeastaan sillä lailla, että jokainen saa nyt sen oman puheenvuoronsa muutama minuutti ja lähdetäänkö etelästä pohjoiseen? Se käypi ihan hyvin ja yksi asia minua aina kiinnostaa, se on hyvä nähdä, että minkälainen käsiala on mahdollisesti tulevalla, niin kun kaikkihan ne nykyisin koneella takoo, niin ne on aina jokaiselle sitten tuossa niin mukautta, ensimmäisen puheenvuoron, niin hän nyt kirjoittaa sen nimensä sitten ja samalla tämä vähän tutustutte myöskin nimeen. Alkaako se siitä? Tuossa on Tussi ja siihen on nimi. Jos olisi kyniä, mulla on kyllä laadukse. Tuo on vähän paksumpi, niin se näkyy. Pistetäänkö tähän numeroon? Siinä vaan, totta kai. Ja sitä näyttää, niin on hyvä. Joo. Kiitos. Olen Pekka Keto Varkaudesta ja haluan kiittää isäntää ja paris, että tänne meidät kutsuttiin ja sama Kimmoa. Ja olen yksi kansanedustaja ehdokas Pohjois-Savosta, Varkauden kaupunginvaltuutettu, vammaisneuvoston puheenjohtaja, Varkauden seurun perussuomalaisten puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja Markku Pesosen isompi ropelli. Eli hän on pikkuropelli, mikä ohjattu. Mä nostan ilmaa ja Markku sitten vie meitä täällä pitkin. Tuttu mies tällä Salolla. Ja syy miksi lähdin politiikkaan oli se, että olen itse rautatiellä, olen kuljetusalalta, tiesin, että tämmöisiä ongelmia on tulossa. Ja suvussani on myös kansainvälisen paperiteollisuuden parissa työskenteleviä. Eikä syy miksi tulin Varkauteen oli paperiteollisuus ja rautatien kuljetukset. 2005 alkoi näkymään, että tilanne tulee muuttua ja se on se, mitä nyt tällä hetkellä on. Kun mua sitten pyydettiin politiikkaa puolueen johdosta ja sen loppujen lopuksi sen päätöksen tein, niin varkautelaiset yllätti mut täysin. Ne antoi mulle 356 ääntä ja sehän velvoittaa. Se oli niin iso luottamus perussuomalaiselle ainoalle yksin ilman vaaliliittoa, ilman vaalirahoitusta päästä tuonne valtuustoon. Että kauheasti siellä oltiin vastaan, mutta nyt kavereita alkaa tulla, että ne kirjoittelee lehteen. Ja samalla periaatteella on nyt Suomen kansan edestä, eli olen viemässä sitä viestiä, mitä minunkin sukuni oli puolustamassa Raatteella 1939. Eli 6.12. tulee pysymään Suomen juhlapäivänä, pyhäpäivänä. Se on se lähin, ei NATOon, ei mihinkään muuta. Suomen maata ei puolusta, kun suomalainen mies ei lähde viime kädessä. Ja se pitää varmistautua näin. Kiitos. Me. Kiitoksia paljon. Ja sitten seuraava. Etelästä pohjoiseen. Etelästä pohjoiseen, joo. Joo, se on sitten Mari. Siinä on ja siinä on kyllä. Niin se on. Marjaana on 300 metriä etelämpänä kuin minä. Jos itä-länsisuudessa ajatellaan. Tätä juuri ajattelin. 300 oli arvio, mutta joo, Markku Pesonen, Pesonen Markku. Ja Sorsakoski sen takia, että kun jos kysytti missä Sorsakoski, niin se on siinä Leppäviran vieressä semmoinen teollisuuskylä. Joo, Vehmersalmi on minulle naapurikunta, oli kunnana ja nyt tietysti kaupunkin osana kai se on nyt sanottava. Kuitenkin se on aika vieras mulle. Tuolla on tullut Hirvonkylässä käytyä ja ei paljon ole sivupilille liian. Tuossa Pekka on Stadin kuntia ja mä oon aina sanonut tässä tilanteessa, että Savossa syntynyt karjalaispoika. Että juuret on tuolla rajan takana Impilahden pitäjässä, mutta heti tänne sovan jälkeen, kun ovat saaneet talot pystyyn, niin minutkin ovat sitten samaan aikaan saaneet aikaiseksi. Ja Tuppaan tuli ja sitten Ristiäiset oli samalla kertaa. Että talo on yhtä vanha kuin minä ja molemmissa on remonttia ollut. Talo piti laittaa ja itse olen tässä 10 vuotta kulkenut tahistimen voimaa, että sähkömiehiä olen. Ja
kunnalliselämää tosiaan tulin ihan jo aikuisena, 50-vuotiaana, kun totesin, että en enää oikein raskaisia töihin kyveni, niin rupesin politiikkaan. Ja joidenkin mielestä hyvä ratkaisu, joidenkin mielestä ei hyvä ratkaisu. Jo. Tässä naapuripitäjiä kun ollaan ja teidän kylällä ilmestyy varmaan Soisalon lehti tai kenties teille monellekin semmoinen tullo, niin olin aika kulunut kasvo siinä määrin jo, että 8 vuotta taistelin tästä maankuulusta Liislaan sillasta ja jos nyt ei joka toisessa Soisalon seudussa ollut kuvaa tai juttua siitä, niin sitten oli 2 seuraavassa peräkkäin. Että semmoista uraa tässä on politiikan puolella tehnyt. Tuossa avoimesti kerron, että tuota Leppävirran kunnallispolitiikkaa tulin keskustan kautta. Keskustapuolueen sorsuksen paikallisosaston puheenjohtajana olin ja sitten siellä porukkaa vein. Tietenkin Teollisuuskylällä se oli aika vaikeaa vihreätä lippua heiluttaa. Olen todennut, että perussuomalaisten lippua on paljon helpompi heiluttaa. Ei ole sitä keskustapuolueen rasitetta ollut enää tuollaisella niin sanotulla punaisella kylällä. Mutta sitten 1,5 kautta jaksoin seurata sitä sisäänlämpiävää politiikkaa. Olin valtuustoryhmän sihteerinä ja totesin sen, että ei tämä minun mielenmukaista tämä toiminta ole, koska olin, niin kuin me karjalaiset, niin me ollaan suurin piirtein lähes kaikki vennamolaisia. Että muistan sen ajan, jolloin isä oli Suomen pientalon poikia perustamassa Pieksämäellä. Ja muun muassa meidän Sorsakoskella toimi ihan paikallisosasto hyvin aktiivisesti. 70-luvulta vielä löytyi jäsenkirja, mutta sitten en se sotkeutui jotenkin. Olin tuolla Jorosissa, olin työelämässä Stendalin kartanossa, olin pehtorina ja siellä kahtelin sitä kunnalliselämää Jorossa. Toimi hyvin keskustalaisuus ja kävin valtuusta ja kuuntelemassa. Totesin, että kenties tämä voisi olla minulle sopivaa toimintaa, mutta kyllä minun piti omaa kantaa tarkistaa sitten myöhemmin. Ja minä olen aina lohduttanut sillä, että näin vanhemmalla iälläkin voi järkiintyä vielä. Eli tulin sitten sitoutumattoman kautta peruskuntalaisessa. Se, että mistä leipää on lähtenyt, niin kuin kerron, niin tavanomainen karjalaispaikka. 7 hehtaaria peltoja, 30 mehtää. Ja meillä on paketissa oli pellot 10 vuotta ja niin kuin sanoin, maailmalla kävin maatalousalan töissä olin ja totesin sitten, kun vanha sanonta, että kyllä maailma viisastuu ja sitten kun totesin, että siellä rupesin lihomaan, niin mä katsoin, että kai se viisaus on tarttunut, nyt on aika lähteä omaa yritykseen ja nyt on siitä lähtien sitten maataloutta harrastettu meille ja pientä puutarhaa pidetään siinä viljelytyön ohella, viljanviljelyn ohella ja sillä tavalla puutarhatoiminta on, että meillä joku 300 neliöistä muovihuonetta ja kasvatetaan kukkia ja kirsikkatomaattia. Mutta se, että meitä työllistää sitten, kun Leppävirran kunta ostaa kaikki kukat ja istutustarpeet meitä samoin seurakunta osaltaan ja Hagmanin teollisuuslaitokset, Sorjaksonin tehtävät. Meillä on täyden palvelun systeemit ja kasvatetaan kukat ja hoidetaan ja istutetaan ja hoidetaan nurmet ja leikataan koko alueita. Minä aina naurannutkin, että meillä vaimo tekee työtä, minä kerään rahat sitten, kun tämä markkinointi on minun hommia, kun kaupallisen maatalousalan koulutuksen on aikoinaan saanut Etelä-Suomesta. Sen takia minulla on tuossa nimikkeenä maaseutuyrittäjä. Minä en ole tavallinen maanviljelijä, vaan maaseutuyrittäjä, kun tämmöistä monipuolista toimintaa. Huomaan tässä tuosta vanhan ajan tupailta meininki on porukkaa mukavasti paikalle. Hyvä, kun päästy vierailemaan tänne naapurikylän puolelle. Tuossa kerroin äskettä, että Vehmersalmella oikeastaan muita tuttuja on tämä taiteilijapariskunta, Rantalan pariskunta, joka muutti tuohon Kirun kylälle. Maria on. Heillä oli ateljeensä Sorsakosken tehtaan tiloissa. Meillä toimi yhteistyö hyvin, minä kun olin siellä pihanurmia leikkaamassa, niin mulla oli aina iltapäivä kahvit siellä rantaloiden luona. Et
tuota, meillä oli hyvin hauska ja minä järjestin vierailua aina heille ateljeille. Meitä harmittaa, kun ne lähti tänne, mutta tuolta varmaan hyvänä pitänyt heitä tänne. Tässä tärkeimmät. Asioista puhutaan sitten, kun ruvetaan asioista tulla. Joo, kiitoksia. Lämmenhenkinen tilanne, kun normaalista nyt tuokissa on korjana luusakuun verta on talossa. Jostain kumman syystä hän nyt viihtyykin täällä. No niin, ja se on. Pappi on ainakin kahvitoimessa ensimmäisenä, niin jätetään viisi. Tämmöinen asia, eli tämä nimi nyt ei kai kenellekään liene yllätys. Numero 94 vielä kysymysmerkillä, koska se huomenna vahvistetaan. Eli periaatteessa jos joku tuota ehdokas siitä tuota kuolee, tai sitten jos huomataankin, että ehdokas on kahdella listalla, niin silloin se poistetaan kummaltakin. Näin, että ei ole. Olin nuorena SMP:ssä, liityin 15-vuotiaana SMP-jäseneksi ja nuoruus meni näissä SMP-asioissa ja SMP-nuorten liitossa olin palkallisena työntekijänä vuodet 1981-1984. Ne oli kovaa seikkaita vuosia, jouduin myös useampaa kertaa Veikko Vennamon höykytykseen ja näkemään sekä hänen aurinkoisemman puolen että myös tämän julmemman puolen, mutta näin kun ikää tulee tänä syksynä 50, jos muistan olla hengissä, niin voi sanoa, että se on ollut kova koulu, mutta se on ollut hieno koulu. Sitten kuitenkin, kun lähdin teologiaa opiskelemaan siinä, niin sitten poliittiset harrastukset jäivät vähemmälle, että tuli virkatyö ja sitten tuota, lapset siinä, tytöt kasvoi ja Venlahan täytti jo ensimmäinen päivä maaliskuuta 18, että nyt voi sanoa, että olen kahden aikuisen tyttären isä. Ja tuota, toki olin SMP:n edustajana vielä vuoteen 1991, eli siellä kun Rautavaarana vielä oli, niin valtion nuorisoneuvostossa, että sillä tavoin olin poliittisissa tehtävissä. Elämäni motto on pitkään ollut, että minkä taakseen jättää, se sinne myös jää. Ajattelin, että en milloinkaan enää politiikkaan uudelleen lähde. Mutta sitten kuitenkin, että tilanne tuli Suomessa sellaiseksi, että jotenkin koin sen velvollisuudeksi. Ja monet ihmiset sanoivat, että lähden nyt ihmeestä, että sinulla on lahjoja ja sanavalmiutta ja tietoa. Ja sitten jotenkin silloin 22. päivä 5. Lapinlahdella oli Veikko Vennamon patsaan paljastustilaisuus. Siinä jotenkin ikään kuin kehä kaareutui umpeen ja siinä vielä sitten Soinin Timon kanssa juteltiin. Timohan on paljon Vermassalmalla käynyt ja kymmenet ja kymmenet kerran työmpelon pappilassa. Timo siinä jututti ja sitten myös Meri Vennamo, Veikko Vennamo tytär, kun se oli tosiaan Veikko Vennamo patsaanpaljastus, että lähdin mukaan. Ja sitten ajelin siitä vähän kauhuissani kotiin, en sen takia, että nämä puheet olisi niin järkyttäneet, vaan sen takia, että kun lähdin aamulla Saabilla sinne, niin tajusin, että toisen auton hanskalokerossa on tuota auton rekisteripaperit, ja olin niin kiireellä lähtenyt, että mulla ei ollut edes ajokorttia mukana. Pelkäsin, että jos poliisi pysäyttää, ei ole ajokortteja eikä autorekisteri otettu, niin siinä olisi ollut iltapäivälehti ja hyvä lehti, että tuota, rovasti varasti auto. Poliisiauto. Ja se on vielä vanha poliisiauto, siis auto. Siinä sitten lähdin ja sitten syyllistyin vielä semmoisiakin rikoksia, että Timo Soini mulle vielä
soitti siinä, niin puhui vielä kännykkään siinä ajassa ilman korttia ja ilman rekisteripakkoa. Sanoi, että kyllä sinun on lähdettävä. Ja sitten oikeastaan sanoin, että no, sitten se on niin. Ja kun ihmisiä papin työssä tapaa, ihmisen iloissa ja suruissa, yleensä äärimmäisissä tilanteissa, niin on ollut hieno tavata nyt tuhansia ihmisiä. Ja on nähnyt, että minkälainen hätä ihmisillä on ja katkeruus myös siitä, että kuinka ylimielisesti vallankäyttäjät vallantäyteydessään suhtautuu halveksien tavalliseen kansaan. Ja valitettavasti ne päätöksetkin on usein sen mukaisia. Ja vanhat puolueet luottaa siihen, että heillä on koneisto ja rahaa. He voi tehdä mitä vaan, he hoitaa vaalit näin. Ja sen takia vaalivaalilta kiinnostus politiikkaa kohtaan vähenee, entistä vähemmän ihmisiä käy äänestämässä. Nyt perussuomalaiset on tullut tähän tällaiseksi, jos kaupallisia termejä käytetään, niin markkinahäiriköksi. Nyt pistää koko paketin uusiksi. Ja nyt on jo nähtävissä, että vanhat puolueet on säikähtäneet ja kansa on heräämässä. Kansa uskaltaa taas ottaa vallan omiin käsiinsä. Rautavaralla oli päivällä, niin siellä sanovat, että kuule Kimmo, nyt on sellainen tilanne, että täällä Rautavaralla on joka toinen perussuomalainen. Mä sanoin, että teillä on vielä kirimistä, että kun tuossa Kuopion torilla kävelee, niin siellä on 2/3 perussuomalaisia. Yrittäkää nyt kuukausi takua kunnolla, että jää maakunnan heikoimmaksi perussuomalaiseksi kunniksi, että jos te vaan huolet saatte äänestäjille, niin lupasivat painaa tosissaan. Ja nyt me ollaan todellakin historiallisissa vaaleissa. Sosiaalidemokraattien maalaisliittokeskustan johdolla on toteutettu hienoa politiikkaa. Tämä on historian valossa. Minä olen historia-harrastaja ja historioitsijan koulutus. Niin suomalainen tarinahan on ollut menestystarina. 60 000 kaatunutta sodassa, 200 000 sotavammautunutta, 500 000 karjalaista piti asuttaa. Nyt me ollaan maailman johtavia maita monilla mittareilla. Tämä on huikea menestystarina. Kiitos monessa mielessä sosiaalidemokraattiselle puolueelle ja maalaisliittokeskustapuolueelle Punamulta. Yhteistyö on ollut monessa mielessä siunaukseksi Suomelle ja välillä muilla puolueilla käytettynä. Mutta nyt näiden vanhojen puolueiden kertomus on ikään kuin kirjoitettu loppuun. He ovat sen tarinansa saaneet valmiiksi. He eivät ole kyenneet uusiutumaan. Tämä näkyy ajatus yhteiskunnasta kannatteli sieltä 40-luvulta pitkälle 6-7 ja 80-luvulle. Ehkä jo siinä 70-80-luvulla rupesi tökkimään. Ja he ovat luottaneet siihen, että heillä on asiantuntijoita, rahaa, koneistoa. He pärjäävät tällä. Heillä on byrokratia hallinnassa. Mutta se tarina on kirjoitettu loppuun. Perussuomalaiset ammentaa sieltä kansasta. Puhuu kieltä, mitä kansa puhuu. Ja ajatukset nousee sitä kansan jokapäiväisestä leivästä. Sen takia tämä puolue saa vastakaikua. Sen takia esimerkiksi Mauno Koivisto sanoi, että tämmöinen liike on pysyvä. Suomessa, niin kuin Arto Nybergistä katsoitte. Ja nyt ollaan todella mielenkiintoisissa vaaleissa. Poliittisessa historiassa itsenäisyyden aikana ei ehkä ole näin mielenkiintoisia vaaleja ollut kuin 1907 Ilmari Kiannon punaisen viivan vaalit. Ja 1945, kun Paasikivi sodan jälkeen vetosi, niin kuin vanhemmat ihmiset muistaa, että kun Paasikivi lonksutteli tekohammaita, että eduskunta on saatava uusia kasvoja. Ja silloinhan uutena puolueena tuli kokonaan uutena puolueena eduskuntaan SKDL ja sitten muutenkin niin muissakin puolueissa kansanedustajien kasvot todellakin vaihtuivat. Ja nyt on jotakin samaa henkeä kuin 1907-45. Kansa uskaltaa taas. Kansa ottaa vallan omiin käsiinsä. Ja tästä tulee hyvää. Demokratia tarkoittaa kansanvaltaa.
perussuomalaisia joskus pilkattu populistiseksi. Popula, sana tulee latinasta, tarkoittaa kansaa. Perussuomalaiset ajatukset nousee kansasta. Siksi myös hyökkäykset on kovia. Perussuomalaiset julkaisi ainutlaatuisen vaaliohjelman, se peräti 70 sivua. Niin siellä on takerrottu johonkin pikkuasioihin, esimerkiksi taidekäsityksestä, joka on kaksi lausetta. Ensinnäkin se on vääristelty täysin propagandistisessa mielessä, niin takerrottu pikkuasioihin, mutta siellä on juuri niitä ajatuksia, minkä keskellä kansa elää. Siinä ei ole tarkkoja matematiikan millimetritarkkoja lukuja. Ei voi olla sellaisia. Esimerkiksi kun puhutaan kansantalouden, valtiotalouden kestävyysvajeesta, niin valtiovarainministeriön virkamiehet on omassa sanoneet, että se on 10 miljardia. Joku toinen tutkimuslaitos, silloin huippukoulutettuja kansantaloustieteilijät, sanoo 5 miljardia. Herroilla, koulutetuilla herroillakin heittää 5 miljardia. Niin ei voida olettaa, että perussuomalaisilla olisi se täsmälleen millimetrin tarkkuudella tehty luku. Mutta ajatukset on oikeita. Eli kansan omatoimisuuden lisääminen, työ ja oikeudenmukaisuus, se, että ihmisillä on työtä, leipää, perusturva ja että ennen kaikkea, että ihmisiä ei halveksita päätöksiä tehtäessä ja että vähäosaisten asemaa parannetaan ja näin, että nyt tulee jo liian pitkät sarnat tässä. Että eikö ole mennä tuolla siljelle puolelle? Tässä ihan toteamuksen, että kun on perussuomalaisia sanoo, että se on vanhoin ukkoin puolue, niin katsokaapa nuoria kauniita naisia meillä on mukana, että onko joka joukkueen. Jukka voisi kuvaa nämä nuoret naiset, otatko kamera päälle, ja Laurakin pääsee kuvaamaan. Se on sentäisi Marko ja minun vaalipäällikkö, niin sekin pitää päästä jos. Eikä ole maksettuja naisia. Ei ole maksettuja naisia. Joo, eli Marjaana, ja tuolla lukee sitten M. Alla, eli Mikkonen. Sen takia laitoin nyt tuohon, en tiedä olisiko se mahtunut, niin isolla näköjään kirjoittelin tonne, mutta laitoin M, koska Siilinjärvellä on toinenkin Marjaana ehdokkaana keskustalaisissa, ja hän on Pitkänen. Eli Marjaana M on sitten niin kuin Marjaana Mikkonen. Ja mainittakoon tässä alkuun, että Kimmo ja minua yhdistää perussuomalaisuuden lisäksi ainakin kolme asiaa. Kirkko, Saappi ja Timo Soini. Eli mä oon tosissaan uskovainen ja kristilliset arvot on mulle tosi tärkeitä. Mä oon saanut kristillisen kasvatuksen. Saapilla on ajanut pitkät ajat opiskellessani tuolla muun muassa korkeakoulututkintoa Pohjois-Karjalassa ammattikorkeakoulussa sosiaalipuolelle. Ja Timo Soini on sitten minulle merkityksellinen, koska hänen kanssaan keskusteltuani niin lähdin mukaan politiikkaan. Hän ehdottomasti halusi mukaan energistä, nuorehkoa naista, 40 tänä vuonna. Mutta ikinuori kuitenkin, niin halusi mukaan energistä naista, jolla on tahtoa, jolla on kokemusta elämästä, jolla on kokemusta koulutusta ja jolla on tahto tehdä hyvää suomalaisille. Pitkään olin pohtinut politiikkaan mukaan lähtemistä ja monelta taholta on pyydetty mukaan. Mutta perussuomalaisuus on minun arvomaailmani ja sen takia perussuomalaisuutta haluan viedä ja suomalaisten asioita eteenpäin. Mä oon 20 vuotta tehnyt hoitoalan työtä. Mä oon Kuopiossa ja Siilijärvellä työskennellyt. Ja sitten tosiaan sen korkeakoulututkinnon sinne sosiaalipuolelle suorittanut. Ja mä oon myös pienyrittäjä. Eli mä oon tämmöistä hyvinvointi-, tanssi-, liikunta-alaa yritän. Ja tuon tämmöisiä palveluja sitten pitkin Pohjois-Savoa maaseutukuntiin muun muassa. Pieniin kuntiin. Ja niin kun maaseutu on mun hirveän sydäntä se, että mä tuon niin kun palveluja sinne, mistä niitä palveluja koko ajan leikataan. Ja sen takia mä tuon tämmöisen liikuntahyvinvointipalveluja pitkin täällä Pohjois-Savon pieniin kuntiin. Ja tosiaan lähdin mukaan nyt vaikuttamistyöhön. Niin kuin sanoit Kimmokin tuossa, niin historialliset vaalit on tulossa. Ja mä haluan niin kun omalla työlläni olla tuomassa esille sen, että perussuomalaiset on myös naisten puolue
ja kaiken koko kansanpuolue. Meillä on hyvin eri ikäisiä ihmisiä mukana, erilaisia koulutustaustaa omaavia ihmisiä mukana. Koko kansa on perussuomalaiset ja siksi mä oon mukana. Ja tosiaan mulle tärkeää on se, että tasa-arvo suomalaisilla säilyy hyvinvoinnin puolella, niin taloudellisesti kuin sosiaalisesti. Ja tosiaan se, että niin kun, jos ajatellaan sitä, että keskitetään näitä palveluja hyvin pitkälle ja kuntaliitoksia tehdään, niin usein jää sitten se pieni ihminen yksin sinne maaseudulle tai pieni ihminen pieniin kyliin vailla palveluja. Minulle on tosi tärkeää se, että lähipalvelut säilyvät ja että oikeasti siellä myös ihminen pystyy, tavallinen suomalainen ihminen pystyy niin kuin valitsemaan sen, asuako kaupungissa vai maaseudulla. Se on tasa-arvoa myöskin. Minulla ei ole niin kuin poliittista kokemusta. Tämä on mun ihan niin kuin ensimmäinen rupeama vaaleissa. Mä en ollut kunnallisvaaleissa ehdokkaana, koska ajatuksena on ollut, että jompikumpi työ. Joko eduskuntatasolla valtakunnallisesti vaikutetaan tai kuntatasolla. Ja lähdin sitten mukaan tähän tosiaan ja varmistuksen sain, kun Timon kanssa, Soinin Timon kanssa asiasta keskustelin. Ja ajatuksena se, että niin kun, jos molemmissa, se on mun ajatus ja mä niin kun sitä niin kun pidän ihan itsenäisenä omana ajatuksena, että molemmissa jos työskennellään, niin jompikumpi kärsii. Mulla on kova työmoraali ja mä haluan tehdä työtä hyvin ja sen takia valitsin, että yksi työ kerrallaan ja sitten kautta mahdollisesti sitten mietitään jatkoa. Eli sellaisia ajatuksia minulta. Kiitos. Kysymysmerkki. Timo, 95 kysymysmerkki. No niin. Iltaa kaikille ja tuota, minä olen Jukka Kotimäki ja luultavasti numero 95 sitten näissä vaaleissa. Elikkä tuota, niin minun, jos lähdetään tuota omasta historiikista, niin tuota, minä olen aina ollut syrjäseuduilla. Elikkä tuota, äidin suku on Pieremän Tikkasia, elikkä tuota Pohjois-Savon seudulta ja minä olen itse syntynyt Kajaanissa sitten aikanaan. Ja Kajaanista pujahtanut tuonne Lapinlään niin välillä olemaan ja sitten Lapinlään, missä löysin tuon lapinlahtelaisen Kyllikki Mikkosen ja sitä kautta sitten olen niin kuin, en voi sanoa, että olen vielä umpisavolainen, mutta kyllä minusta on hyvä vauhtia tulossa ihan oikeasti. Tämä seudun ihminen. Politiikka olen lähtenyt, siis teinipolitiikassa olin mukana silloin, kun oli nämä Sasit ja Syskovitsit ja kumppanit silloin 70-luvun alkuvuosina, mutta sitten tuota, niin se politiikka jää pitkäksi aikaa ja varsinainen liikkeelle lähtö sitten tähän hommaan tapahtui sillä tavalla, että minä olin Joroisissa laittelemassa kattoa tuota, silloin kuntavaali syksynä pari vuotta, mitä siitä nyt 2,5 vuotta aikaa ja sinne katolle tuli puhelu, sitten Ismo Johtonen tuolta Etelä-Savon puolelta soitti, että kiinnostaisiko kuntavaaliehdokkuus. Ismo on syyllinen moneen. Näin, tuota, niin minä sillä katolla hetken istuin ja mietin sitten ja sanoin, että no näinpä mukaan kuvaa. Ja no siitähän tulikin sitten jymymenestys, mä en oikein vieläkään tunne niitä perusteita minkä takia, mutta että Siilinjärvi on kuitenkin aika iso kunta, meillä on nykyään yli 21 000 asukasta ja 173 oli muistaakseni vaaleissa tuota ehdokkaita ja minä kuudenneksi eniten sitten sain ääniä, että se oli niin huikea tuota, niin saalis, että se sitten rohkasi lähteä vähän pidemmällekin ja sitten vaikka me silloin saatu, kun se 2 paikkaa 43 sinne valtuustoon, niin jos nyt uskaltaa sanoa ja kissa häntää nostaa tässä sillä tavalla, että kuitenkin saatiin neuvoteltua tuota hyvät asemat, eli minä siinä olin vähän mestarina sitten sillä tavalla, että me saamme neuvoteltua
hyvin kirjavan kokoonpanon sitten siitä poliittisesta paketista, eli kutsuu Vasemmistoliiton edustajan ja sitten vihreitten kaveri Jääskeläisen Heikin kylään meille pitämään tupailtaa. Ja sitten toita lyötiin yhteen ja saatiin semmoinen koalitio aika, että siinä oli Vasemmistoliitto ja vihreät ja sitten ne perussuomalaiset ja päästiin samalle lukemille kuin kokoomus ja sitten kun kokoomus huomasi, että sekin jää yksi, niin sitten otettiin vielä kokoomuskimppa ja siinä oli ehtona vaan se, että me saadaan valtuuston varapuheenjohtajuus ja näin ollen minä olen sitten Siilijärven valtuuston ensimmäinen varapuheenjohtaja. No sitten mikä minua tässä hommassa niin viehättää, niin tietenkin totta kai ihan nämä perusasiat, mistä nyt on ollut puhetta, eli tämä eriarvoistuminen, köyhät köyhtyy, rikkaat rikastuu, ja se on jatkunut meillä jo aika kauan aikaa. Ja kaiken hullutuksen lisäksi vielä köyhyys on perintyvääkin lajia, eli se etenee. Mutta niin kuin sanon tuosta, aloitin tästä syrjäseutuhommasta, niin minä olen nähnyt sieltä Lapista ihan vierestä katsonut, kun sieltä lähti ensimmäiset nämä paturitehtaat sitten ensimmäisenä kävelemään, että pillit pussiin ja Kiinaan ja pari sataa ihmistä työttömäksi, huli rumpsis ja 250 taisi olla. No sitten lähti samalla tavalla paperiteollisuuden puolelle, että Kemijärveltä lähti sellutehas, kannattavasti pyörivä homma, eli plussalla mennään, mutta silti on valtio ei käyttänyt, tai yleensäkin pitää sanoa näistä kaikista isoista yhtiöistä, missä valtiolla on merkittäviä omistusosuuksia. Että siellä ei valtio käytä isännän ääntä, eli siellä häkämies vaan nyökyttelee markkinavoimille ja ollaan hyvin tyytyväisiä ja ei voida tehdä mitään. Voitaisiin tehdä, kun haluttaisiin tehdä. Ainakin älämölyä pitää. Selkokielinen isännän ääni pitäisi kuulua näissä isossa yhtiöissä. Kouluaikana silloin oli vielä paperikoneella, aloitin paperimiehenä, mullakin on paperihommista sen verran, että rullamiehenä oli PK3:lla tuolla Kajaanin yhtiöllä. Se oli kannattava tehdä senkin, mutta pillit on pantu pussiin eikä ole enää kuin piippu jäljellä siitäkään hommasta. Hyvin pyyhkii, Varkaudesta puhumattakaan sitten. Kaikki vaan kontalle. Ja näin, tämä minua eniten niin kuin säälittää tämä homma. Sitten kun me ollaan suomalaista on viety tietenkin paperia ja kaikkia muutakin viety vimmatusti ja ollaan tämmöinen vientivimmattu kansan. Se on tietenkin hyvä asia, mutta kyllä me hulluja ollaan, kun olemme keksineet uuden vientituotteen. Ja se on suomalainen kansallinen päätösvalta. Sitä me viemme sinne Eurooppaan. Järkevää. Eli meillä täällä oma päätösvalta päästetään tuommoiselle isolle EU-koneistolle, joka aivan tunteettomasti, vaikka siellä Stubbit ja Kataiset ja Kiviniemet kukin vuorollaan käy vakuuttamassa, että hyvin pyyhkii ja me suomalaiset siellä vaikutamme. Se on kuin itikan pieru Itämeressä se homma tosiasiassa. Niin, siellä ei ole päättäjiä alkaa olla tuhannen luokkaa ja siellä muutama meikäläinen meppi, niin saa sitä oota, että me neuvotellaan. Kyllä se meikäläisen neuvotteluvara siellä on varsin vaikeampaa. Tosiasiat on ihan toisia. Tämä syrjäytyminen, eriarvoistuminen sitten vielä tapahtuu alueellisella tasolla. Eli Helsinkiä kehitetään hurjan lailla. Valtio satsaa sinne koko ajan rahaa. Tämän päivän taisi olla radiopuheessa tuli justiin. Pisararata on ihan sinällään jotain järkeviä suunnitelmia voi olla, mutta ei meillä ole mitään järkeä. Helsinki on niin vetovoimainen paikka, että se metropolikehitys kehittyisi ilman, että sinne valtio tunkee sitä rahaa. Sitä rahaa tarvittaisiin tänne muualle. Helsinki kyllä kehittyy omaa tahtiansa, vaikka ne siellä valittaa kovasti, että muu Suomi sitten Hesa joutuu ruokkimaan muita. Tosiasia on se, että Helsinki on kuin käenpoika. Me sinne syötämme ja kohta käy niin, että kun se tursuu siellä Kehä Kolmosen yli se homma, niin se pullattaa meidät syrjäsuomalaiset kokonaan pesästä. Sekä ruokkijat että poikkuen porukat. Sitten vielä verotuksesta sen verran. Minulla on siinä slogani semmoinen, minkä olen sanonut monesti, että verotuksen tarkoitus on tasata, ei kasata. Ja sillä en tarkoita suinkaan tasaveroa, vaan sitä, että meillä on verotus kehittynyt. Tässä justiin perussuomalaisessa, onko se tuossa nelosessa vai missään leessä, oli tämä esimerkki nyt tästä Nalle Wahlroosin tapauksesta, eli muutama parikymmentä vuotta takaperin, niin hän maksoi veroja 60%, sillä kaverilla on varaa maksaa, mutta kun verotus on kehittynyt semmoiseksi,
että Nalle maksaa tänä päivänä 30%. Kun sitten semmoinen valtava omaisuus on lähtöpohjana, niin eihän siinä voi tapahtua kuin älytöntä kasautumista. Eli tämä homma ei mene niin kuin ollenkaan järkevään suuntaan. Siinä semmoset jutut. Ja sitten mä oon aina sanonut sen, minkä Timo lupasi silloin sillä kaupungintalolla ihan ääneen sanoa, että perussuomalaisten vaalilupaus ainakin yksi, joka on, että semmoiseen hallitukseen ei perussuomalaiset lähe, joka ei merkittävästi lupaa parantaa omaishoitajien asemaa. Eli omaishoitajien asema, kun saadaan kuntoon, eli omaishoitajille täytyy saada työterveyshuolto kuntoon, poronhoito-ohjeet täytyy yhtenäistää, kunnon työstä täytyy maksaa ihan oikeaa palkkaa, ja tämä on saatava Kelan piiriin tämä homma. Eli semmoisen se Timo siellä sanoi, ja kylläkään me siitä pidämme kiinni. Hallitusneuvotteluhan tässä mennään ihan varmasti, ja sitten sekin on huomattava, että sitten jos hallitukseen lähdetään, niin ei siitä nyt välttämättä ihan perussuomalainen tule, jos ei me nyt toista sataa paikkaa sitten saa. Mutta että siellä varmaan sitten joudutaan jonkun verran sovittelemaan ja näkemään, mutta kuten kullakin vastuullisella puolueella on tapana, niin hallitukseen pyritään. Sen verran unohtui vielä omasta historiikista sanomatta, että mä oon aikuisena, mulla on virkaupseerin taustaa, seuraa mulla on jäänyt keskiaikana, sitä on 10 vai toistakymmentä vuotta on virkauraa, en ole sotaväestä eläkkeellä, eli mun kapteeni EVP 86 on ollut siihen tuli näitä pakkosiirtoja ja muita. Mä lähdin aikuisena sitten opiskelemaan lakia 43-vuotiaana ja keksin silloinkin hyvän sloganin tämän, että ikävä oppia kaikki, tai oliko se oppia ikää kaikki. Joka tapauksessa sinne lähdin ja sain tutkinnon valmiiksi. Ja mä olin juristina aika tuore, ettei mulla tutkinut kuin se 6-7 vuoden takana. Ja nyt on sitten oma toimisto ollut, että mulla on huikea yrittäjäura. Mä oon oikein märkäkorva yrittäjä, eli mulla on melkein vuosi jo yrittäjä historia takana. Ja yrittäjänä olen huomannut sen, että niin kuin monet on sanonut, että menot on säännölliset ja tulot on epäsäännölliset. Että kiitoksia tässä vaiheessa. Jos tähän jokainen juttu on tullut hieno juttu. Sen verran, että ei niitä tarvitse olla toista 167 kansanedustajaa, kun perussuomalaiset saa. Yksin pystytään estämään tämä EU-hun, meidän perustuslakiin tuotu tämä, että olemme EU-jäsen. Se on yksi kolmasosa, menisi siinä. Varmaan tulee jostain muusta puolueesta, eli pari kolme ääntä, että se riittää kaatamaan tämän, minkä tämä eduskunta nyt on ajanut läpi, niin se vaatii seuraavan eduskunnan hyväksynnän. Ja nyt voidaan vaikuttaa siihen Suomen kansan ja meidän omien hyvien asioiden puolesta, että saataisiin se mahdollisimman suuri se voitto, niin silloin ei niitä muita puolueita tarvitsisi olla niin paljon apuna, että pystytään estämään tämmöisiä kirjoituksia, mikä Timo Soinikin on sanonut, että ei missään tapauksessa pidä perustuslaissa lukea semmoisia asioita, mitä ei siitä Suomelta vaadita. Koska se tarkoittaa silloin, että ollaan liittovaltion jäseniä ihan just saman tien, kun ne aletaan sinne lakiin laittaa niitä merkkejä. Ja nythän meillä on jo viety kaikkia niin kuin litran mittaa vähän joka ladontaa ammuttavaksi. Että josko tässä kohtaa Suomen kanssa ihan oikeasti alkaisi huomaa, että nämä on niin kuin oikeasti viimeiset oikein tosi tärkeät vaalit. Ja se lähtee siitä, että nämä meidän kalluppaluvut niin muuttuu ääniksi. Muuten ei. Sitten se vaan jää seks kioskilaselittelyksi, mutta. Tässä oli vielä siinä lehti-ilmoituksessa, niin piti olla myös Sirpa Kuli ja Eero Väisenä, heillä kummallakin on työeste. Ja tässä on itse asiassa ottakaa nämä kaikki mukaan. Ja näitä lehtiäkin on, tässä on kahta eri lehteä. Tämä on erittäin tärkeintä edellinen numero, koska tässä on tästä maaseutupoliittisesta ohjelmasta. Ja siinä on otsikkona tässä, että maaseutu ei ollut uhka ympäristölle. Ja tässä on myös sitten Sirpa Kulinin esitteitä, joka ei valitettavasti päässyt. Näitä saa ottaa kaikki tässä mukaan, että niitä voi viedä naapurille, sukulaisille ja vihamiehillekin, niin niistä tulee sen jälkeen ystäviä, kun viety perussuomalaisia.